pysyvän. Saatun tänne sähkö. Ei ku rampille. Karake jäi. Karake jäi. Kaksi rampilla. Oikealla puolella. Tai tilassa. Meni. Mä pusken vähän tuonne banaaniin syvälle holdaamaan logeelta. Paha havikka midis. Osuin siihen. Yksi vielä banaanissa. Oi, heitti sainilta. On tullut ennenkin, se avun läpi tuli. Jäi. Varttilla. Naisu Auri. Nyt on hyvä kies. Joo, kun mua tulee avun läpi. Tää varaus. Ai että voitto, tältäkö se tuntuu? Tältä se. Tältäkö se tuntuu, kun on saavuttanut? 2 voittoa putkeen, uskotteko? No niin, eli seuraava sitten posahtaa. Sittenkö vielä yksi? Kyllä. En voida voittoa lopettaa. Hyvä on. Kadottaa se paha mielessä. mielis. Hyvää mieleen voi lopettaa. One behind silo B. Okay, just defend this AK. Wait. Just go No B. ei. Just go B. Not possible. Mitä nyt? Ikara. Mitä nyt? Told you fucking. From ladder. Siis saatana ei. Tossakin niinku... Otattu MP7. Sillä hetkellä Auri tulee selkään. Tinkattu, mene nyt vittuun! Minne ne panokset menee? Minne vittuun ne menee, hää? Videopeli, mä haluan mun panokset vittu takaisin. Sähkö, sulla on pommi. Konnusta ylös. Longilla. Longi. Jep, tuli ylös. Mä painoin CC. Longilla oli. Banaani vika. Aamelaa. Joo, mä oon vähän Mä oon huono. Mä oon niin saatana huono, tossa ei ole mitään hätää. Oh my god. Tää on osuttu varmaan kerran. 2 jäi. Yksi läpi rampilta. Mä oon tulossa päivä. Tota mä niinku tarkoitan. Jäi. Keivis 1 lovi. Jäi. Kapea satti. Hyvä. Tämä on kyllä Mikä vitun välissä oli tohon? Ois nais. Paskaa tuli. Ai, puskimidistä. Sai ja haavi. Yksi. B-rampilla. Hippaa tuo pommi tossa vitun maassa. Joo, piip. Mit? Mä katsoin, että se oli puska. Kasa, paskaa, mitä kulmaa sä holdaat siellä? Tuu haastamaan, mä ostan. Mä ostan Savedonfia meidän appseista täysin. Älkää ostako, nyt on kyllä niin tiltti osto tähän peliin. Mikä minar äijä sieltä vaan lappu. Mitä aktuaalista paskaa tämä CS on? Mä sanon, että Oh Sovinoppi ei oo välttämättä hyvät. I don't fucking care. Mä menen nyt appseihin ja tänne minari.
Mä tuun katsomaan. Mikä niitten pommi oli? Ei ainakaan ollut sillä vikollisella mennessä. Se voi olla Ota punaisessa Tommi varassa. selkäänkin. Joo. Vitu hyvä. Tommi. Nelonen. Tommi. Siitä savun läpi vaan, se oli kyllä ai että mikä tappaa. Tommi, sä oot Oi, seksikäs ja hyvä pelaamaan. Kiitos, kuin Just myös. näin. Oiko chatin kommentti? Ei ollut, tää oli mun henkilökohtainen mielipide. Ja se on vieläkin arvokkaampi. Gay!